Täällä me ollaan rannalla. Aamukahvilla. Tää oli ihan kiva paikka Kemimaalta. Täällä on mikä musta on tosi kiva. Tuossa takana tommonen kota, missä oli ilmaiset puut, niin päästiin illalla grillaaseen vähän vahtokarkkiin ja hyppyseppysy loiton liikava, kun oli tulta ja savua. Mutta tää on kiva, puskaparkkiryhmästä löytyi ja tultiin vähän tähän kaffettelemaan ja nauttimaan maisemista. Aika kova tuuli on. Tässä näkyy vähän maisemaa. Mä ihmettelin, että miksei tää mikki toimi. Tässä on joku häikkä. Mikki rätisee. Kokeillaan ilman. Moikka! Tervetuloa seuraamaan meidän matkaa. Ollaan Susanne ja Jarno ja ollaan Porista ja päätettiin tehdä sellainen asia, että ostettiin tämmönen vanha vaunu, Solifer Goldie 98 vaan. 98. Jep. Ja muutettiin tänne. Ja katsotaan kuinka kauan päätetään asua vaunussa, mutta lähdettiin testaamaan. Mä ajattelin, että ihan tähän alkuun tehdään sellainen, että esitellään vähän teiltä vaunua ja myöhemmin laitetaan sitten video siitä, että miltä se näytti, kun saatiin tää ja mitä modauksia ollaan tehty tänne. Mut Jarno, kerro vähän tästä vaunusta, että 98 vuoden Soliferi. Joo, mulla ei siis mitään kokemusta, eikä Susanellakaan aikaisemmin mistään asuntovaunuista tai tällaisista. Sitten ollaan pari reissua tehty asuntoautolla, mitä on vuokrattu, mutta tää on meidän niin täysin ihan uutta. Kyllä. Jouduttiin, tai mä jouduin ajaa se VE-kortinkin, että mä saan ylipäätään tätä vetää. Kyllä, koska meillä on tosiaan vetoauton toi Tesla X, mikä on aika painava. Se vähän näkyy. Ja näin on. Kuvataan vähän tarkemmin sitäkin sitten tässä kun mennään tuon ulos. Mutta näytetään aikaksi vähän täältä sisältä, että millainen vaunu ja mitä ollaan tehty. Ja myöskin halutaan kertoa teille, ostettiin semmoisesta liikkeestä kuin K&K Kivinen. Ja me tykättiin siis siitä ajatuksesta, että he tarkastaa ne kaikki vaunut, eli tää oli katsastettu ja sitten tässä oli tarkistettu kaikki, että jääkaappi toimii, kaasu toimii, lämmitys toimii, vessat, mitä kaikki, että kaikki on niinku kunnossa, koska tosiaan meillä ei ole mitään kokemusta vaunusta, niin oli niinku kiva, että tavallaan joku on käynyt läpi kaikki toimii, kaikki on kunnossa ja ne neuvoo meille, mitä hommat on. Mutta ihan ensimmäisen mä voisin näyttää tää oli. Täällä on meidän vessa. Ono. Vessassa on nyt valitettavasti aika paljon pyykkiä ja kaikkea. Mies näyttää meidän vessaan. Ajettiin tämmöisiä, että sä laitat tämmöisiä tarra. Joo, eli laitetaan valoa ja päähän tällainen tarrapinta. Tai tarralla kiinnitettävä tämmönen laatta. Tää on jotenkin vähän pimeä tässä veskillä. Toisella puolella vaaleanpunainen. Täällä vaaleanpunainen, toisella puolella harmaa, niin tuli vähän tämmönen fressimpi. Joo. Tää on muuten ihan siisti kyllä tää veski. Ja se mikä tässä oli, kun täällä on siis täällä vessassa tällainen. Ja me ei siis yksinkertaisesti tiedetty, mitä tää on. Ja Arno oli ihan varma, että tää on se, mistä menee ton vessahuhteluun. Ja mä olin, että ei se nyt sillä lailla. Joo, menee. Kato, niin kun mä väännän, niin se tyhjenee. Ja ei se mitään tyhjentynyt, ja onneksi ei tyhjentynyt. Se oli ihan eri asia. Sen ei kuulukaan tyhjentyä, se kuuluu olla siellä. Paisunta säiliö. Kyllä, joo. Mutta siitä meillä oli 2 vääntö, koska todellakaan meillä ei ole mitään ymmärrystä. Mä muistan, että toi oli sellainen mikä aiheutti meille vähän hämminkin alkuun, että mitä ihmeessä toi vessa toimii ja näin poispäin. Ensimmäisiä juttuja, mitä mä tein, kun saatiin vaunu, niin mä mietin, että millainen tästä saisi vähän kivemman näköisen. Ja sitten mä muistin, että mulla oli tämmönen Ikeasta tämmönen peitelevy jäänyt jostain projektista. Tää on tämmöstä alumiinipintasta. Tuo keittiötaustalevyä, niin se sopi tuohon ihan tosi hyvin. Sitten me ei ole vielä mietitty, että mitä me tehdään näiden seinien kanssa, tai ollaan mietitty, mutta ei ole tultu vielä mihinkään lopputulokseen. Joo, mietitty ja tykätään mitä kirsikasta, mutta ollaan vähän jopa totuttu siihen. Kahvoista mä en niin paljon väli, mutta en tiedä, tullaanko niitä koskaan vaihtamaan. Mutta täällä on aika tosi hyvin tilaa, niin että me ollaan saatu oikeastaan mahtumaan niin meidän tavarat aika hyvin. Tässä on tässä eteen tämmönen kaappi, missä on niin sit takit ja imuri ja muuta. Ja sitten täällä alhaalla on tällainen kaappi, missä on meidän vesisäiliöt. Eli täällähän ei mitään niin valtava isoja vesisäiliöitä ole, vaan täällä on 2 tommoista
Kuinka tähän litraa, siinä 25 litraa vai 20, olisiko 20 Olisiko litraa? ne 20 litraa per säiliö? Joo. Sellaiset säiliöt siellä on. Ja sitten me täytetään myöskin, ostetaan noita juomavesipulloja, niin niistä sitten vedetään meidän juomaveten. Mutta yksi iso asia, miten me käytetään päivittäin moneen kertaan, niin toi takana oleva. Tää on pakollinen olla. Eli kahvinkeitin. Ja saatiin ihan oma tää kotoa tuotua kahvikeitin tänne. Niin se on kyllä ihan kiva. Joo. Nyt on sit vaihtoehto. Meillä on myöskin vaihtoehtona on tommonen vedekeitin. Ja sit saadaan ihan kaasullakin tehtyä kyllä keitettyä vettä. Toinen juttu mitä me tehtiin, olisiko tää ollut ensimmäinen nää päällä? Tämä oli ehdoton ja se näkyy se vanha sitten tulevassa videossa, mutta me ostettiin siis tämmönen, mentiin kangaskauppaan ja sanoin, että hei, että hän on kuullut Karavalle, että jos et voi ostaa tämmöisen putkikankaan, kun mä ajattelin, että tulee tosi kalliiksi vaihtaa niinku siihen uudet kankaat, niin kuin oikein teettää semmoinen, mikä kestää niinku kylmää ja näin poispäin. Niin tästä siis mä oon vedetty tähän päälle, vanha kankaa päälle. Ja sitten jos mennään joskus jonnekin paikkaan, missä tää pitää jättää kylmille, niin me otetaan vaan nää pois. Ja ne ei mene niinku huonoksi, koska kaikki kankaat ei kestä sitä kosteutta, ja ne vaan ne alkaa homehtua. Niin sen takia toi on tosi tärkeä. Ja sitten mikä on, täällähän on meidän kuivakaapit. Tavarat, täällä on itse asiassa aika isokin tila, mihin saadaan ruuat mahtumaan. Ja sitten mikä on, kun on suomalainen tai pohjoismaalainen vaunu, niin täällähän on kuivauskaappi. Joo, ihan normaali keittiö, kuivausteline. Kyllä, ja se on aika hyvä. Sitten täällä on iso kaappi, mihin mahtuu sit vaatteet roikkumaan ja näin. Joo, eli yksi mikä oli iso juttu, niin oli nämä sängyt, mikä tehtiin ihan ensimmäisen, kun saatiin ennen kuin tultiin yhtään yötä. Koska tässä on meidän oma sänky. Tää on 180-senttinen sänky Ikealta. Ja me haluttiin ehdottomasti yhteinen sänky ja kunnollinen sänky, koska me tullaan täällä asumaan, niin sänky pitää olla hyvä. Niin tässä oli 2 siis tällaista reunoilla sängyt ja sitten se oli keskellä käytävä ja yöpöytä. Niin otettiin se yöpöytä pois. Jarno rakensi tänne. Halutaan pystyä mä näyttää. Tossa näkyy, saaks kuvattua tämmöiset tukipuut siihen. Ja silloin me saatiin meidän sänky, mutta toki me laitettiin sitten tähän suuntaan, koska tähän suuntaan on niin kuin isompi tila. Ja mikä meistä jäi, niin täällähän on valtavat säilytystilat näissä sivuissa, niin siellä on kaikki meidän vaatteet säilytetty. Yksi tärkeä asia, mikä meillä oli se, että saataisiin käytettyä meidän sähkölaitteita. Meillä on tosiaan tämä kahvikeitin, se haukkaa heti yli 1000 wattia, kun sen lyö käyntiin. Sitten meillä on täällä työnäyttö. Ja tietokoneet. Ja koneet, millä me sitten tehdään hommia. Ja riisikeittimet, leiväpahdin, mitäs muut? Ne on ehkä semmoiset yleisimmät, mitä käytetään. Riisikeitin, leiväpahdin, kahvikeitin, ne vie tosi paljon sähköä. Joo, ja ne on usein käytössä, vedekeitin myöskin. Niin joo. Tosi usein päällä. Niin me piti ratkaista, millä me saadaan tämän sähköä. Yleensähän asuntovaunu on niinku leirintäalueella, eikä puskaparkissa niinkään. Me ollaan pelkästään puskaparkissa. Eli löytyi tämmönen, tai mä olin jo pidempään suunnitellut tätä, että sitten tehdään joskus joku vaunujuttu tai kämpperijuttu, niin hommataan tällainen. Eli se on tommonen EcoFlow Delta 3 Plus. Hieno pitkä nimi. Niin, tässä EcoFlowssa on tosiaan paikat valmiina. Täällä on tehokkaat USB-C, näistä lataa kännykkä tosi nopeasti tai läppäri. Sitten täällä on maasähköä, on 4 pistorosia ja pari tavallista USB-A:ta. Se mikä meillä on tässä aina kiinni on reititin, eli meillä on oma wifi. Se on tosi kätevä. Ja sitten on nämä kännykälaturit ja tästä lähtee sitten jatkojohto. Ja toi jatkojohto menee täällä kaappien sisällä. Ja se menee niinku tähän. Ja tästä me sitten saadaan
napattua näytöllä ja kahvikeittimellä ja kaikilla laitteilla sähkö. Et mä en ole ihan vielä tyytyväinen siihen, että se on vaan tässä irrallaan. Mä oon miettinyt, että se olisi kiva, että se olisi täällä kiinteän tää kaapi alla ja sitten olisi lyhyempi matka kaikille vehkeille siihen. Mut tämänkin mä halusin silleen, että mä halusin, että tässäkin on USB-lähtö, eli täällä on USB-C, yksi portti ja sitten 2 USB-A:ta. Niin saa siitä sitten jonkun kännykä tai jonkun lataamaan helposti. Ja tosiaan meillä oli EcoFlow oli sinänsä tuttu meille. Meillä oli entuudestaan tällainen EcoFlow-patteri. Tällainen pieni. Ja se oli meillä tosiaan, kun me tehtiin autoreissuun, niin autossa käytössä, mutta se on aika pieni, että sit kun tarvitaan kahvikeittimeen ja muuhun virtaan, niin se ei riitä. Niin tuli mieleen, että kahvikeittimeen on tullut jo yksi matkamuisto. Millaisella näkyy? Näkyykö se tossa? Eli siinä on komea lommo. No, tää kävi tosiaan silleen, että kun me Teslassa on vakkari päällä, niin silloin siellä on kaikki kamerat ja kaikki turvajärjestelmät päällä. Ja tuli 80 alueella tuli rekka vastaan. Ja rekka tuli silleen niin kuin kauheat höykää kurvissa. Ja auto pelästyi sitä. Ja auto teki sen aika raju jarrutuksen. Ja en mä sit siitä mitään ajatellut, mutta sit mä ajettiin varmaan kilometriä. Sitten mä rupesin miettimään, että mitähän on käynyt. Niin tai et onkohan käynyt jotain. Ja sitten kahvikeitin oli pitki lattia ja kahvipurut pannu tossa penkillä ja kahvipurut lattialle. Kahvikeittimessä lommo. Joo, aurinkopaneeleista sitten lähempänä niitä on siinä videossa, missä näytetään teille meidän matkaa tähän asti, mutta ajateltiin, että tehdään tällainen pieni aloitusvideo, niin näette vähän, että missä me oikein asutaan. Mennään seuraavaksi katsoa vähän ulkopuolelle, että miltä tämä näyttää ja minkälainen vetoauto meillä on. Mutta sen verran lyhyesti jatketaan sitten tulevissa videoissa, niin me tosiaan, meillä on aikuiset lapset ja ollaan pitkään seurattu monta tyyppiä, ketkä asuu Pakussa ja Paku ajateltiin itsekin, mutta kun me tulee toi Tesla, minkä pian näette, niin siinä on ilmaiset noin superit lataukset, niin todettiin, että ei vitsi, ei me sitä voi haaskata sitä mahdollisuutta, että päästään myöskin ilmatteeksi kulkemaan ja sitten päädyttiin vaunuun ja tämä on itse asiassa ollut ihan kiva, koska vaunu voi irrottaa välillä ja sitten lähtee käymään jossain esimerkiksi, kun mekin nyt asutaan tässä, niin olisihan se kurjaus mulla vaikka lääkäriaika, niin Jarno tavallaan joutuu väkisin kulkea mukana, koska se olisi vain se auto. Mutta nyt kun on vaunu, niin se vaunu voi jättää, tai Jarnolla joku työhomma, mihin se pitää lähteä ilman mua. Niin mä voin jäädä sen vaunun kanssa jonnekin hengaamaan ja Jarno pystyy menemään autolla. Niin se on itse asiassa aika kätevää. Joo. En tiedä tulevaisuudesta, että kuinka kauan ollaan ja en tiedä, haaveillaanko me joskus, että me kokeillaan myöskin sitä Pakua ja mikä on tilanne, mutta ainakin tällä nyt alkuun jo pari kuukautta takana ja ollaan tykätty ja ei ole pieni tila ahdistanut, että se jotenkin kun se on jatkuvaa liikkeesoloa, niin se ehkä tekee sen. Niin, paikka vaihtuu ja tontti vaihtuu koko ajan. Kyllä, joo. Voisin vielä näyttää muutama juttu tosta noin, että mitä tän on tehty. Elikkä asennettiin tommonen varotin tonne. Kaasuhälytin. Joo. Sitten mä sain sen niinku katoi, missä mä katsoin YouTubesta tai sä tekoälyltä vinkkiä, että millainen se kytketään niin suoraan akkuun vaan, että se oli aika helppo laittaa. Se oli ekaksi niinku tosta EcoFlowsta kiinni, mutta se söi ihan hirveästi akkuu niin. Ja nyt se on tässä suoraan tuossa meidän, onko se hupiakku nimeltään? Joo, se on 12 volttia. Nyt kun se on 12 volttia, niin se syö paljon vähemmän sähköä. Joo. Ja semmoinen, mitä toi K&K Kivinen teki, niin pyydettiin, että hei, että se pienempi akku ei varmaan riitä meillä, niin he laittoi siihen samaan hintaan sitten meiltä isomman akku. Eli meillä on se hupiakku on sitten 100 amperia vai millä sanotaan 100? Joo, sanokaa. Antakaa armoa, jos meni jotakin väärin, koska tämä on todellakin meillä ihan uutta. Mutta saatiin siinä isompi akku, niin sekin kestää, koska kun me ollaan väliin puskas, niin se voi olla, että meillä on valot päälle ja muut, niin kuin monta päivää. Mutta sitten me onneksi saadaan sitä ladattua myöskin tuosta EcoFlowsta.
että se välillä saa aina virtaa myöskin siitä, niin ettei hupiakkume kokonaan lopu, että toi kaasuhälytinen muut toimii. Joo. Sitten meillä on sen lisäksi tuolla häkävarotin ja palovarotin katossa. Ja mitäs muuta? Tässä me säilytään meidän avaimia. Kaikilla tiedät. Jääkaappi on tällainen vanha jääkaappi. Siinä on kaasumahdollisuus ja sähkömahdollisuus. Joo, ja se mikä meillä on, kun meillä on toi kaasuvarotin, eli jos kaasu vuotaa, sitten meillä on toi häkävarotin ja pallovarotin, ja sanoin, että minä haluan vielä sitten sen yhden varoittimen, eli se nukutuskaasuvaroittimen, ennen kuin lähdetään Eurooppaa kohden. Toivottavasti lähdetään Eurooppaa kohden syksyllä, jos ei tule mitään estettä, niin se olisi tarkoitus talvea lähteä sitten pakoon sinne. Mutta katsotaan, mihin elämä vie. No niin, otetaan sitten vielä kierros, eli tässä on tosiaan tämä meidän oleskelualue. This is where the magic happens. Onko se tuolla toiseen puolelle? You tell me. Niin. Sieltä mennään ulos. Meillä on retkituolit tossa. Keittiö. Ja makkari. Ja makkarissa on tällä hetkellä epäonnistunut apettikokeilu. Ja vielä tosiaan toi vessa on siellä. Tässä tää meidän koti täältä sisältä ja käydään seuraavaksi kurkkaas ulkoa. Se on koko komeudessaan. Tässä meidän Niin. Solifer Goldie. Ei oldie, but goldie. Katsotaan vaikka tästä perältä ekaksi. Elikkä Goldie 530. Siinä on tosiaan harmaapesisäiliö. Eli aina kun ollaan puskaparkissa, niin laitetaan tuo säiliö alle, niin menee tiskivedet sinne. Sitten täällä on karmaanipistoke. Ja me välillä kytketään tosiaan ikkunakautta, vedetään johto siihen tosta noin suoraan tohon noin, niin sitten se lataa sitä sisäistä akkua. Aurinkopaneelit on katolla, mutta niitä ei varmaan nyt näy. Mutta siellä ne tekee virtaa. Niin, näkyvää naapureillekin totta. Sitten tosiaan meillä on mukana maastopyörä, eli se on mun tarkoituksena silleen, että saataisiin molemmilla omat fillarit mukaan, niin päästään aina, jos mennään johonkin vaikka vilkkaaseen kaupunkiin, niin sit olisi kiva jättää vähän kaupungin ulkopuolelle johonkin rauhalliseen parkkiin vaunu ja tapaa fillarit ja lähtee niiden kanssa tutkimaan. Toi on myöskin toi maastopyöräily Jarno rakas harrastus, niin se on tärkeää, että sen pyörä on, että se pääsee menemään seikkailemaan poluille. Mä en halua olla hidastamaan sinne Jarnon matkaa siellä. Mulla tosiaan tällainen Trek Roscoe 6, ei varmaan kerro mitään. Mikä ihmeellinen, mutta ihan hyvä ja kestävä maastopyörä. Ja sillä pääsee ihan kivasti menee maastos ja asfaltit joka paikassa. Lyhyesti esitellään tämä pyöräteline, eli pyöräteline on tämmönen malli ja halvin mahdollinen, mikä maksaa jotain 15 € varmaan julassa. Ja sitten tää teline tosiaan, niin tää on myös julasta ja tää maksaa 25 €. Ja mä oon tosi tyytyväinen tähän ja yllättynyt, että kuinka hyvin se on pysynyt paikallaan. Eli siinä se on, pitää pikkasen kiristää alaruuvia, mutta siinä se heiluu ja keikkuu ja ihan hyvin pysyy pyörä mukana. Se vaan hyvin aina sitoo ennen kuin lähtee, niin kyllä se siinä pysyy.
Sitten tässä on meidän uljas vetoauto. Tesla Model X 2017 vuoden malli 90D. 90D meinaa sitä, että siellä on 90 kilowattinen akku suurin piirtein meillä käytössä. Auto on jo pesty hetkeä. Ollaan oltu tien päällä, niin jäänyt pesut vähän vähemmälle, mutta tää on tosi iso tai isohko katumaasturi. Neliveto ja painaako mikäkin 2400 kiloa ja vetomassa oli muistaakseni 2200 kiloa maksimissaan. Ja soliferi tulee kyllä todella kevyesti perässä, että ei sitä juurikaan huomaa siellä kun ajelee tai kiihdyttelee, niin menee tosi nätisti. Joo, kulutus on ehkä noin puolet enemmän tai 1/3 enemmän, riippuu siitä. Välillä meillä on kulutus ollut ihan onko mennyt alle 3 jopa? On, se tuossa just meni viime pätkälläkin, mutta yleensä se on niin yli 300 wattituntia kilometrin. Kyllä, ja sitten menee joskus yli 400 reippaasti, joskus se menee jopa 500. Ja on ollut sellainenkin jännitys, muista mentiin Forssaa kohden ja näytti niin kuin, että lähenee nollaa. Onneksi 1% oli perillä, mutta mietittiin, että pitääkö vaunu dissat siihen matkan lähteä autolla pelkästään hakea virtaa ja tulla takaisin. Kyllä se niin kuin, toki hidastaa matkatekoa, mutta sitten taas kun sulla on siellä laturilla se oma koti mukana, niin onko siis väliä, että se matkateko on hitaampaa. Me ajateltiin, että taloudellisesti se on niin iso etu, että mieluummin mennään niin kuin tällä päin eteenpäin. Plus tää on niin kuin, onhan tää mukava auto. On tosi kiva. Ollaan tykätty kyllä tosi paljon tästä. Jonkin verran jouduttu huoltaa, että me on vaihdettu jouset, sitten jotain laakeria, jarruremppa tehty. Sitten aika paljon kuluvia osia, että ei niinku mitään sellaista. Vaikka ne on jouset, oli vähän sellainen. Toiset jouset olihan niin ajettu ihan hullu, niin mitä yli 200 melkein vai 200 000 kilometriä. Jos nää nyt kestäisi sen 200 000, niin mä olisin tosi tyytyväinen. Kyllä. Se mikä tietenkin tapahtui heti, kun me saatiin toi vaunu perään, niin oli se, että käsijarru veti jumiin. Mutta onneksi vävypoika autokorjaaja, niin se sai korjattua sen niin, että ei jääty siihen ja nurkkiin asumaan loppuelämäksi, vaan päästiin jatkamaan matkaa. Joo, eli käsijarrumoottori oli jumittanut. Molemmin puolin oli taakse vaihdettu ne, niin ei pitäisi siistäkään olla vaivaa vielä pitkään aikaa. Tässä oli tosiaan ensikosketus tähän meidän kanavaan. Tuu ihmeessä seuraamaan ja kysele ja laita asioita, mitä kiinnostaa. Tullaan laittaa aurinkopaneelien asennuksesta, tullaan laittaa vähän kulutuksesta, jos kiinnostaa sähköautoilu tai ylipäätään tällainen puskaparkkelu ja vaunuseläminen, niin tuu seuraamaan ja laita kommentti, jos joku asia erityisesti kiinnostaa, niin tehdään siitä. Nähdään.